Tässä minulla on kaksi proteiinipatukkaa. Halvan, perinteinen, vanhat autot, gamla bilar på svenska. Ja Liderin uutuus, Cirkka, joka näyttää sisältävän 15 sirkkaa, 34% proteiinia ja sopii keliaakikoille. Enten, tenten, teelika, menten. Maistetaan. Olen varannut vähän tähän vettä, jotta tämän sirkkapatukan kaikki mahdolliset aromaattiset vivahteet tulisivat hyvin esiin. No niin. Tuoksu kaakaan suklainen, pehmeä, miellyttävä suutuntuma, hyvin suklaan makuinen, ehkä kun pikkusen rouskuisi joku. Vaalea sisältä. Hyvin tyypillisen proteiinipatukan makunen. Nyt on mennyt jo melkein 10 sirkkaa. Tasa-arvon vuoksi tässä pitäisi olla myöskin pekkoja. Aivan perinteinen maku. Yleensähän protskupatukat on vähän sellaisia tylsän jauhosia. No juu, eipä ole kumma kokemus. Täytyy ensi kerralla maistaa se mansikka. Jos siinä vaikka maistuisi vähän enemmän. Tsiikka!